huomenta vaan. Tai päivää tai iltaa. Ihan mitä vaan. Se on tee-aika nyt. Kuulkaas ihmiset. Onpas täältä säkillinen puruja, jota mä oon tässä säästellyt johonkin. Sitten kun pääsee heittämään niitä pellolle. Koska eihän näiden tarvii maatua. Nämä on kukille kuulemma erittäin hyvää. Pysyy kompostiastia vähän pienempänä, kun laittaa ne tuohon. Tossa oli yksi mummun kukka. Ei ole enää. Se ei oikein halunnut pysyä hengissä. Siellä on. Kissa tykkää tota syyä. Nyt se on turvassa tuolla. Tossa on ystävänpäivän ruusu. Sain yhdeltä. Jarilta. Kiitos vaan. Siinä se on nyt kuivumassa. Oli kyllä kauan aikaa. Ei ikinä noin kauan ruusu pysynyt hyvänä. Siellä on mun sitruunat. Ne alkaa heräileen kevääseen. Voi myyäkin yhden sitruunan, jos joku haluaa. Siellä on mun aloe vera. Sitä tarvitaan sitten kesällä, kun palaa. Aurinko paistaa ja rampan verkko meinaa välillä lähteä lentoon. Ei, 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 kun mä katsoin, että se on rikki, ei se ollutkaan. Aurinko paistaa ja kello on ton verran ja... Mitäs kuuluu? Unelmasäleikkö. Mene pois. Koirat ei saa olla tuolla keittiöön. Mutta ei ne aina usko sitä. Tässä on meidän blondi unelmaseleikkö. Tai pumpuisa. Ja välillä mikä se oli. Sillä on niin monta nimeä. Että... Joo. Mitäs teetä täältä löytyy? Vihreätä minttuteetä. Joo, en mä noita mustia teitä. Mä oon täällä vielä appelsiiniä, inkivääriä, mutta kumpaa kos mä nyt ottaisin? En tiedä. Se taas vaikea valita. Silloin kun ei osaa valita, silloin pitää ottaa molemmat. Näin se menee. Täällä olisi vähän kahviakin, mutta kun... Onkohan se vielä juotava? Laitetaan tuohon. Katsotaan sitten. Välillä aina unohtuu tää video. Laitetaan pari kupillista, niin laitetaan pari kuppia. Testata tätä mun